Se on moro taas. Tervetuloa jälleen kuulemaan asian oikea laita. Tällä kertaa ajankohtaiskatsausta, vapaamuotoista pohdintaa AY-liikkeen ja sosiaalidemokraattien hakemista tulevista oppositioasemista ja tietynlaisesta uhkailusta perussuomalaisten suuntaan erityisesti ja vaikuttamis vaikuttamispyrkimyksistä sitten juuri käytäviin hallitusneuvotteluihin, joihin itselläkin on etuoikeus ja suuri kunnia osallistua sitten perussuomalaisten edustajana. Mä halusin silti tulla tekemään yhden tämmöisen videon kommentoidakseni AY-liikkeen eri liittojen edustajien puheita ja sitä, että millä tavalla tämä on itse asiassa hyvin epäterve tilanne suomalaisen demokratian kannalta, mutta sitten myös meidän puoluekentän kannalta, eli vasemmistopuolueethan saavat tietynlaista epäsymmetristä etua ja vetoapua sitten tämmöisiltä ulkoparlamentaarisilta niin vaaleihin, vaale, vaaleihin nimellisesti osallistumattomilta tahoilta, jolle on sitten kaikenlaisia lainsäädännöllisiä eri vapauksia kuitenkin suotu. Eli viittaan esimerkiksi ammattiyhdistys jäsenmaksujen verovähennyskelpoisuuteen, sitten näiden järjestöjen tämmöisen yleishyödyllisen aseman tuomaan verovapausstatukseen ynnä muuhun. Ja tästä syystä ammattiyhdistysliikkeellä on ollut jo vuosikymmeniä semmoinen intressi pyrkiä hieman pesemään sitä julkikuvaansa siitä, ettäkö he olisivat ainoastaan niin sosiaalidemokraattien ja vasemmistoliiton käsikassara ja tämmöinen ö, ulkoparlamentaarinen ö, kiristysjoukko, jotka sitten ikään kuin epämieluisia päätöksiä eduskunnasta protestoi muun muassa sitten ö, lakkoasetta käyttäen. Puhutaan poliittisista lakoista. Mutta nyt tietysti perussuomalaisten noustua suureksi puolueeksi, jota voidaan pitää vähän tämmöisenä ehkä keskusta-oikeistolaisempana kautta, ei niin selkeästi tähän talouden ja työmarkkinoiden näkökulmasta oikeisto-vasemmisto-akselille sijoittuvana puolueena. Ja monien näiden liittojen jäsenistössä on valtava määrä perussuomalaisia äänestäneitä, äänestäneitä ihmisiä. Mutta todellisuudessa näiden liittojen johto ja, ja se, se pieni klikki, kuka, kuka vastaa niistä päätöksistä ja linjaveroista, on omaa siis todella vahvat kytkyt käytännössä meidän vasemmistopuolueisiin ja on viimeiset sata vuotta näin tehnyt. Ja se näkyy nyt, se näkyy jo ennen vaaleja ja se tulee näkyy, jos tästä saadaan nykyisellä hallitusneuvottelukokoonpanolla hallituskasaan niin se tulee näkymään koko tulevan vaalikauden ajan. Ja sen takia haluan tätä asiaa kommentoida kriittisestä näkökulmasta. Palautan mieliin vielä tähän taustaksi sen, mitä tapahtui juuri ennen vaaleja. Eli tämmöisessä, oliko SAK vaalikone-tyyppisessä palvelussa oli sitten hieman epäselvä vastaus vahingossa laitettu sitten perussuomalaisten toimiston toimesta täppä tiettyyn kohtaan. No kukaan ei kiinnittänyt siihen huomiota, se koski tämmöisiä kikymaksujen palauttamisia, kunnes sitten vaali Debatissa Riikka Purra ilmoitti ihan selkeästi puolueen kannakseen, että niitä kikymaksuja ei haluta palauttaa, laittaa työnantaja puolelle, koska tällä hetkellä, niin kuin kaikki tietää, niin Suomessa on niin kuin vaikea työllistää, ja työnantajamaksuja ja veroja on niin kuin valtavan paljon. Ja tästä sitten ammattiyhdistysliike yhdessä sosiaalidemokraattien kanssa niin käynnisti semmoisen todella mittavan julkisuuskampanjan, joka eteni aina siihen asti, että nämä liitot laittoi omille jäsenillensä siis yksityisviestejä, sähköposteja ja tekstiviestejä, mikäli oikea, oikein ymmärsin, siitä, jossa käytännössä rivien väleistä annettiin niin kuin kaikkein hitaimmallekin liiton jäsenelle se, se ymmärrys, että nyt perussuomalaisia ei missään nimessä pidä äänestää. Tämähän on ilmiselvää poliittista vaikuttamista meidän vapaisiin vaaleihin. Ja, ja niin kuin monella tapaa todella härskiä. No sitten tietysti toinen asia, mikä täytyy muistaa on se, että meillä on aika paljon tietoa saatavilla siitä, että kuinka paljon nämä liitot tukee siis suoraan vaalituen muodossa eri puolueita. Ja vasemmistoliitto ja sosiaalidemokraatit on siellä tietysti aina kärjessä. Siellä on semmoinen ihan selkeä symbioosi, mikä vallitsee näiden tahojen välillä. Ja, ja tästä taustasta täytyy myöskin tarkastella sitä, että mitä näiden liittojen puheet on tällä hetkellä näille hallitusneuvottelijoille ja ylipäänsä tuleville uudistuksille, mitä hallitus demokraattisella mandaatilla lähtee sitten toteuttamaan. Ja ne puheet on nimenomaan siis semmoisia peiteltyjä uhkauksia, joista nyt niin kuin ehkä... Isoimman huomion sai tämän SAK, Suuren, suuren ammattiliiton, Elorannan, puheenjohtaja Elorannan haastattelu, jossa hän, hän ilmaisi itseään sillä tavalla, että en halua lähteä uhkailemaan, mutta parempi tehdä viisaita päätöksiä. Sitten samoin A-studiossa oli parinkin liiton edustajat, jotka, jotka molemmat hyvin samantyyppistä viestiä toisteli peitellysti uhkaile, uhkailleen. Eli toinen viittasi Ranskan mellakoihin ja sanoi, että emmehän me missään nimessä Suomessa haluaisi nähdä tällaista. Et jos halutaan, että ei tällaista nähdä levottomuuksia mellakoita, niin sitten kannattaa tehdä niinku ammattiliittojen mieleisiä, muka, miele, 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 mieluisia päätöksiä heille. Tämä tilanne on Suomessa niinku todella omituinen ja epäterve koska me ollaan totuttu siihen, että tämä on ihan normaalia. Et me ollaan just käyty eduskuntavaalit, jossa kaikki on saanut osallistua jopa kyseenalaisen niin kuin taustan kautta. Nämä ammattiliitot on osallistunut miljoonilla euroilla heidän niin kuin näkemyksen mukaan hyvien ehdokkaiden tukemiseen. Ja vaalit on käyty, kansa on äänestänyt, nyt meillä on hallitusta yritetään muodostaa, joka sitten tekee sellaisia päätöksiä, kun se tekee, ja sitten niiden hyväksyttävyyttä ja onnistuneisuutta mitataan taas neljän vuoden päästä sitten seuraavissa vaaleissa. Mutta tämä ei tunnu käyvän tälle tietynlaiselle AY-mafialle. Ja mä ymmärrän, että tämä on monisyinen asia. Meillä täytyy olla edunvalvontaa myös, myös työmarkkinaosapuolilta. Siitä voi olla paikkapaikoin ihan, ihan selvää lisäarvoa. Mutta valitettavasti nyt näyttää siltä, että kun demarit ja vasemmistoliitto on oppositiossa ja hallitus tulee tekemään tiukkoja päätöksiä, joka tulee jollain todennäköisyydellä vaikuttaa esimerkiksi meidän ansiosidonnaisen työttömyysturvan muotoon ja kenties tasoon, niin tämä AY-liike mahdollisine poliittisine lakkoineen alkaa ottaa roolia niin kuin vielä selkeämmin tämmöisenä niin demokraatian vastavoimana. Puhutaan tämmöisestä korporatismista. Eli heillä on niin kuin, oma rakenneorganisaatio, johon he kerää poliittista ja, ja taloudellista pääomaa, jolla he sitten pyrkii vaikuttaa siihen, että minkälaisia päätöksiä meillä pystyy vaaleissa valittu eduskunta tehdä. Ja eikä siinä mitään. Meillä on semmoinen lainsäädäntö, kuin on voimassa itse. Miettisin kyllä, että jos ei tämmöistä kummallisuutta pystytä purkamaan, niin, niin sitten tota, on vaan peilin katsomisen paikka. Mutta tämä on tärkeä muistaa siis sen takia, että, että se viesti, mitä sieltä tulee, niin se on käytännössä se demareitten ja vasemmistoliiton viesti. Se näkee yksittäisistä asiakysymyksistä esimerkiksi siitä, kuinka hiljaa useat sellaisetkin liitot, joidenka jäsenet suoraan ää, kärsii siis valtavasta maahanmuutosta, heidän työn arvo, heidän työ, työ, työmarkkina-asema, kärsii työntekijöinä tietyillä aloilla siitä, että meillä on jatkuva virta ulkomaalaisia työntekijöitä. Ja nämä liitot ei sano tästä käytännössä halaistua sanaa. Jonkun hassun kerran rakennusliiton johto käy jossain televisiossa vähän valittelemassa, että ne olisi se kiva, että meillä olisi vähän parempaa valvontaa täällä työmailla. Eli ei näillä liitoilla niin kuin ole todellisuudessa, jos tulee tiukka paikka ja heidän pitää miettiä, että asettaako he näiden vasemmistopuolueiden vai duunarin edun niin kuin edelle, niin he valitsevat joka kerta sen vasemmistopuolueiden edun, koska he, heillä on jaettu yhteinen poliittinen li liike, siis tietyssä mielessä. Jokainen voi miettiä esimerkiksi näitä viime vaalikauden hoitajiin kohdistuneita pakkolakeja ja monia muita sellaisia päätöksiä, jotka ei ollut mitenkään välttämättä mieleisiä niin työntekijäpuolelle. Mutta kaikki tietää sen. Myöskin näissä hallitustunnusteluissa ja kaikessa tässä suomalaisessa politiikassa, niin jokainen tietää sen asian, että esimerkiksi SDPllä on se etulyöntiasema päästä hallitukseen. Et jokainen ymmärtää, että silloin sellainen hallitus, jossa SDP on mukana, niin voidaan tehdä helpommin myöskin niin kuin työn... Näiden, näiden liittojen mielestä, näiden liittojen kantojen vastaisia päätöksiä. Koska eivät hän he ala puremaan ruokkivaa kättä, ja ne tietää molemmat, että ne on samalla puolella. Ne pelaa sitä samaa peliä. Ja, ja tämä on musta iso ongelma. Tämä on iso ongelma siis kaiken läpinäkyvyyden kannalta, myös sen puolueettomuuden sellaisen niin kuin, niin kuin reilun pelikentän kannalta, että me annetaan veroetuja jollekin taholle, jotka sitten pumppaa vaalirahoitusta vaaleista toiseen miljoona kaupalla näille vasemmistopuolueille. Ilman, että siinä edes olisi se punainen lanka viime kädessä, se duunarin etu. Että totta kai he pelaavat niin taitavasti sitä peliä ja, ja, ja kannanotoissaan. Ja kuten sanoin, asia ei ole mitenkään yksioikoinen. Ei se tämmöinen korruptio siellä nyt välttämättä ole kaikkea syönyt, mutta jotain tervehdyttämistä me tarvitaan. Ja, ja kyllä niin kuin itse on sillä linjalla, että perussuomalaistenkin täytyy vaan pitää pää kylmänä ja tehdä sellaista politiikkaa, jos tästä hallitus tällä neuvottelukokoonpanolla syntyy, jossa nyt kerrankin muista puolueista, isosta puolueista poiketen, kyetään katsomaan sitä kansakunnan kokonaisetua, eikä tällaista hämäistä eturyhmäpolitikointia. Ja nyt tietysti po positiivinen signaali sen suhteen on, että tuonne säätytalolle ei ole kutsuttu näitä kaikenkarvaisia Et Eri puolueilla on toki erilaisia, joilla on väljempiä, joilla on tiiviimpiä yhteyksiä ja yhtäläisyyksiä eri eturyhmiin, mutta nyt ne ei ole ainakaan huseeraamassa sitten siellä samoissa pöydissä vaaleilla valittujen poliitikkojen kanssa. Eli sitä pidän positiivisena signaalina. Mutta kaiken kaikkiaan, niin äh, askelmerkkejä, taisteluasemia, niitä haetaan jo. Mä luulen, että demareilla pelikirja tulee ole todella selvä ja se tavallaan ollaan saatu siitä jo aika vahvoja viitteitä niistä reaktioista, joita esimerkiksi Paavo Arhimmäet ja, ja muutkin vasemmistopoliitikot ö, otti siis jo pelkästään siihen tietoon, että, että mikä hallitus neuvottelu saatu säätötalolle kutsutaan. Eli ihokkaat revittiin välittömästi ja peliverkkarit samoin. Ja, ja tämä tulee ole todella sellaista niin kuin polarisoivaa retoriikkaa. Toki ei siinä ole sinänsä mitään uutta, että viime vaalikaudella meikäläinen etunenässä ja, ja, kaikki muutkin ihan aiheesta niin kuin tällä toisella poliittisella laidalla puhuu jatkuvasti hallituksesta. Nyt tullaan puhumaan jatkuvasti oikeisto-konservatiivihallituksesta ja näin. Itse ehkä pitäisin keskusta oikeistohallitusta kuvaavampana ja sitten siinä olisi sekin hyvä puoli, että se muistuttaisi kaikille jatkuvasti, että keskustapuoluetta ei Suomessa tarvita keskusta oikeistolaisen hallituksen muodostamiseen. Mutta se, se heidän vasemmiston pelikirjansa tulee olemaan sellainen, että nyt laitetaan köyhät kyykkyyn ja työntekijät kyykkyyn ja, ja katsotaan niinku ainoastaan, ainoastaan tota, niinku kokoomus laisittain sit, sit mukamas työnantajien etua. Mutta tästä ei ole tietenkään kysymys, vaan kysymys on siitä, että edellisen hallituksen jäljiltä jätettiin sellainen sotku ja sen mittaluokan taloudellinen katastrofi, että sen paikkaamiseen todennäköisesti joudutaan tekemään myös kipeitä päätöksiä ihan tavallisten suomalaisten kannalta ja, ja tavallisten suomalaisten käyttämien etuisuuksien kannalta, mutta se jää nähtäväksi, perussuomalaisten linja on toki selkeä, että ensin pitää leikata niistä toissijaisista asioista ja uskon, että näin, näin myös kyetään tekemään, mutta tämmöiset asiat tällä kertaa, lyhyt video tässä vaiheessa senkin takia, että on vielä hämärän peitossa kauankonoissa hallitusneuvotteluissa tulee sitten kestämään ja, ja millä aikataululla sieltä sitten saadaan jonkinlaisia tuloksia. Eli palataan asiaan taas seuraavalla kerralla, laita sitä ennen kanavatilaukseen, tykkää ja kaverille niin päin pois. Se on moro.